Terve taas. Pitkästä aikaa jotain pientä videoa. Tällä kertaa video aloitetaan vähän huonommilla uutisilla. Mulla tässä on pienimuotoinen tekniikkamurhe. Tässä mä käännän tän kameran. Joo, eli pieni tekniikkamurhe. Kuulostaa käy tälleen. Tällainen kiva pikku juttu tässä välissä. No niin. Jatketaan taas videota. Tässä loppukamerasta näemme tallennustilaa kesken yllättäen. Näitä videoita silloin tällä on tullut kuvattu eikä muistanut poistaa niitä puhelimesta. Käyhän siinä näin. Mutta palatakseni Audiin. Tai lähinnä verkaa sit ongelmaa. Käyntiongelmaa sillä tuossa pari viikkoa sitten lauantaina, että otin suuttimet pois. Kattelin ne läpi, ne oli ok, ei ole mitään vaikutusta asiaan. Sitten purin EGR:n pois, koska myös epäilys oli, että se voi myös joku EGR-venttiili vuotaa. Koska oireethan oli semmoiset, että se ei ollut voimaa alakierroksilla ja vähän nytkytti. Ja käytännössä melkein samat oireet kuin jossain EGR-venttiiliviossa. Koska se ei ollut täysin tulpattu, vaan ohjelmallisesti suljettu, niin siinä oli sitten ehkä mahdollisuus sille, mutta ei ollut vika siinäkään. No, sitten vähän tunnustelin sitä asiaa, ajattelin, että no, silloin ei vielä kuulunut niin selvää supsutusta kuin tässä nyt aiemmassa videossa, tai videon alkupäässä oli kuultavissa, niin lähensin purkaimosarja auki ja totesin, että jaha, että ykkössylinteri, ykköshimuventtiili. Vähän lyö takaisin sieltä pakokaasua ja mietin tässä vaihtoehtoa, että kyllä se aika nopeasti meni siihen, että puretaan hattu irti ja eipä siinä. Hattu irti ja itse sopivasti tuli sitten vielä varaosa osiksi semmonen 3-litrainen TDI PMK-kone. Nyt käytännössä melkein sama kuin toi PKN. Käytiin satkulla hakemassa se pois sieltä, niin saipa ainakin kannen hiluja siitä ja kaikkea muuta pientä. Aika paskana se lohko oli, että harmittaa vähän se, että se oli ihan susiruosteessa, että se olisi vaatinut niin paljon työtä, että se meni romulauvalle samoin tein. Ihan turha homma sekin sitten. Mut kansiosia on nyt jonkun verran. Pari kuskin puolista kantta ja yksi apparipuolen kansi, mistä puuttui nokat. Mä en tiedä mihin ne oli hävinnyt. No mutta tossa lauantaina nyt purettiin hattu pois siitä, joka oli yllättävänkin suoraviivasta hommaa, ettei tässä nyt ihan älytöntä mutkaa tullut matkaan. Niin. Ja kansi näytti muuten ihan ehjältä. Et tosiaan venttiili CT-alue oli vähän tumma, että se tosiaan oli. Ja näyttikin, että olisi ehkä jotain paskaa ollut siellä välissä. Et EGR paskaa. Mutta se mikä oli pieni yllätys oli se, että kansipahvi oli palannut 2 pytyn väliltä täysin paskaksi. Ja eli 2- ja 3-sylinterin väli oli aivan poikki. Semmonen vajaa sentin pala puuttui siitä välistä ja myöskin eli 2- ja 3-pytyn välistä oli myöskin halki. Se ei ollut vielä sulannut, poistunut siitä, mutta se oli jo halki.
haljennut siitä. Niin, eli ehkä ihan sopivalla hetkellä tuli tää remontti sitten työn alle. Eipä siinä. Huomenna eli maanantaina varmaan koitan viedä ton tonne kansityöhön ja katsotaan mitä ne sanoo siitä. Mä otan sen toisen varaosa kannen mukaan ja vien senkin sinne sitten ja muutenkin liudan osia, niin voi pestä sitten koneessa. Turha välikeikka tähän väliin tollanen, mutta ei voi mitään. Ja just tää ilmeni just melkein samana päivänä tai lähipäivänä, kun sain Hemi-Motorsilta vihdoin kannet takaisin, jotka nyt oli 2 viikon sijasta melkein 2 kuukautta siellä. Niin. Mutta onpahan nyt sitten nekin. Mä itse asiassa ryhmään laitonkin kuvia jo, niin ei niistä oikeastaan, eihän niistä muuta tehty, kun tietenkin ajettiin pinta tasaiseksi, upotettiin kaikki venttiilit noin millin verran kanteen ja nokatti hiottiin uuteen profiiliin. En saanut nokkakortteja, mutta tuli semmoinen tieto siitä, että noin 0,9 milliä tuli nostoa lisää venttiilille ja 20 astetta kulmaa lisää. Että se ehkä vaikuttaa jotain, tuskin hirveän huonosti. Tulipahan nyt tehty tollanenkin sitten. Katsotaan, kokeillaan taas jotain ehkä mitä kukaan ei ole aikaisemmin kokeillut sitten. Ja nyt itse asiassa tästä, nyt kun noita venttiille upotettiin, niin tää syntyi tässä talvella tää ajatus, että kun ei niitä mäntiä sitten muokattu, niin mä ajattelin, että tällähän me saadaan kans pikkasen ruttua tiputettua, että jos jokaista 4 venttiiliä upottaa millin verran, niin kyllä se varmaan voisin kuvitella, että melkein jonkun 1 yksikön verran tiputtaisi ruttua. Et tavoitehan on ollut siinä 17,5–18 välillä saada se ruttu, mutta ei se nyt. Katsotaan mitä se on sitten. Tähän hirveästi varmaan on lisättävää. Vähän tää venähti taas tää tarina eikä mitään pornattavaa videota tarjolla, mutta vai on semmonen väliaikatiedotus taas pitkästä aikaa, ettei tässä nyt ei oo oikeesti kerennyt hirveästi mitään tekemään. Ja itse asiassa toi punainen autokin on ollut tossa seisonassa jo 2,5 viikkoa. Ei oo kerennyt sille tekee mitään ja on vaan niin super kiirettä töissä, että ja sitten ei oikein töitä jälkeen jaksakaan mihinkään tallille eikä mitään lähteä. Nythän meillä on tilanne se, että punainen auto kasaa, 2 puokki TDI, täällä kannataan siihen saada lopulliset kannet paikalle ja avaa noita imusarjat kiinni, sit yrittäisin saada vaikka postiin nuo ahtimet lähtemään Finturbolle. Sekin on viivästynyt, kun ei vaan ole saanut aikaiseksi. Ja sit pitäisi jotkut huuletkin vielä hitsata noihin ahtimiin, että saadaan siihen ahtoletku imupuolelle kiinni. Niin. Joku V-bändihän olisi kova siinä, mutta tai joku muu klämppi. Pysyispähän ainakin kiinni, mutta yllättäen noin pieneen kokoon ei ole tarjolla mitään, niin sehän täytyy tehdä joku juttu sinne sitten. Mutta eipä siinä. Kiitos taas kun katsoit ja liittykää Racing-kanavalle eli King Diesel Racing. Sinne todennäköisesti tulee useammin päivityksiä kuin tänne, jos on mitään päivitettävää. Nyt ei oikeastaan ollut mitään päivitettävää muuta kuin. Mutta katsotaan. Näkemisiin seuraavaan kertaan. Moi!